Mielestäni kehun arvoinen on suomalainen nuoriso. Meidän nuorisomme on idearikas, sitoutunut, kansainvälistynyt ja osaava ja myöskin innostunut kehittämään osaamistaan ja huolehtimaan ja sitoutumaan meidän maamme tulevaisuuteen. Olen myöskin omassa työssäni aina oppinut ajattelemaan sitä, että kaikki se mitä me teemme joka päivä, niin meidän tulee arvioida, että miten se palvelee tulevia sukupolvia. Ja siitäkin näkökulmasta haluan kehua meidän nuorisomme, joka sitten tulevaisuudessa ottaa kopin siitä, mihin me jätämme ja mistä he jatkavat.